Huomenta päivää. Kävelin tänne Muhkurin luonnonsuojelualueelle. Tää on tietääkseni Turun pienin ja ehkä tuntemattomin tämmönen suojelualue. Ja tää jää vähän niinku huomaamatta talojen taakse. Tänne tulee pieni polku tuosta omakotitalojen välistä, jota ei ehkä tajua kulkea, jos ei ole tietoinen, että tämmönen paikka on olemassa. Tää on varmaan pienempi kuin Haagan liikenneympyrä, joka on siis Suomen suurin liikenneympyrä ja ainoa, jossa tietääkseni on telttailtu. Täällä tuskin on kukaan telttailu ja tuskin täällä saiskaan. Ja hankalaa olisi tää kivinen, mäkinen maasto. Mä jotenkin samastun tähän alueeseen. Tunnen myötätuntoa ja bondaan sen kanssa sen takia, että mä itsekin koen itseni tällaiseksi pieneksi osaksi luontoa keskellä sivistyksen puristusta aika ajoin. Ikään kuin rauhan tyyssiä, josta kuitenkin puuttuu se rauha sen takia, että ympärillä on niin paljon meteliä. Mä ajattelin, että jos mä saisin tästä jotain henkistä voimaa sen takia, että mä tuun tänne. Ja ainakin pohdiskeluihin vauhtia. Jotenkin täällä korkealla mäellä varsinkin kun ollaan, niin voi asettua niin kuin asioiden yläpuolelle. Erilaisten kiistojen ja vastakkainasettelujen yläpuolelle. Tämä on se asia, mitä mä tänään haluan pohtia teidän kanssa. Vastakkainasettelu. Polarisaatio. Se on semmoinen, mikä on mua viime vuosina ahdistanut aika monesti. Ja nyt se on taas pinnassa tuon Yhdysvaltojen presidentinvaalin takia ja siihen liittyvän somettamisen ja mediamylläkän takia. Mä olin joku vuosi sitten semmoisessa seminaarissa tai kuuntelemassa luentoa, jossa tämmöinen polarisaatiotutkija analysoi mekanismeja, joilla vastakkainasettelu syntyy ja vahvistuu ja miten sitä pidetään yllä. Ja havahduin siihen, että itsekin helposti vahvistan sitä. Ja se on oikeastaan aika ahdistava havainto huomata, että siitä ei ole niin helppo oppia pois. Siitä, että omalla käytöksellään vahvistaa niin kuin viholliskuvia tavallaan. Ja sitä, että oppisi olemaan sovitteleva sen sijaan, että on niin kuin kärjistävä. Ja se on tietysti, jos nyt ajattelee vaikka tätä Trumpia ja Bidenia, joka nyt on pinnassa, niin totta kai, jos ihminen kokee, että nyt mä kannattelen tämmöistä kauhun tasapainoa, että toisella puolella on Trump ja toisella Biden, niin jos mä nyt otan irti tästä hommasta omalta osaltani ja annan vaan kallistua toiseen päin, niin tapahtuu jotain pahaa, että mun pitää vaan niinku tätä köydenvetoa jatkaa tässä. Mulla ei ole mitään niinku saumaa lähteä sovittelemaan. Ja näin ihminen niinku vaistomaisesti ajattelee. Ja silloin jää huomaamatta se, että se vastakkainasettelu itsessään ilmiönä on vielä paljon pahempi asia. Että oli vastakkainasettelu syy mikä tahansa, niin se kannattaa purkaa. Ja tätä on hyvä pysähtyä miettimään. Nyt joku tietysti kysyy, että eikö maailmassa kuitenkin ole aina hyvän ja pahan taistelu. Ja kristittynä meidän tulisi olla hyvän puolella. Ja pitäisi kyllä ja on kyllä. Mutta mä ajattelen niin, että se hyvän puolesta taistelu on nimenomaan sitä vastakkainasettelun purkamista. Me ei ehkä nähdä sitä riittävän syvästi, että miten paha asia se on, että ihmiset taistelee ihmisiä vastaan. Uudessa testamentissa on hyvin selkeästi ilmaistu, sitä vaan ymmärretä. Siellä sanotaan, että meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan pimeyden henkivaltoja vastaan. Ja yleensähän se tulkitaan sillä tavalla, että no, nyt Trumpin kannattajat rupeaa rukouksessa taistelemaan Bidenia vastaan ja ehkä Bidenin kannattajat sitten taistelevat Trumpia vastaan ja näin sitten taistellaan niin kuin rukouksin ja silloin ei muka taistella lihaa ja verta vastaan. Mutta mun mielestä asian ydin on se, että taistelu ei kohdistu ihmisiin, vaan taistelu kohdistuu siihen vihollisuuteen itseensä. Ja Jeesushan kehotti rakastamaan vihollisia. Se on myöskin
huonosti ymmärretty asia ja huonosti ymmärretty, että jotta sä voisit rakastaa itseäsi, niin sun pitää rakastaa sun vihollisia. Ja sun pitää tunnistaa itsessäsi ne asiat, jotka sun vihollisessasi on. Että me ollaan pohjimmiltaan samassa veneessä. Ja mä en voi taistella toista ihmistä vastaan taistelematta samalla itseäni vastaan. Jotenkin mä ajattelen näin, että aina kun mä lausun eriävän mielipiteen jostain asiasta, niin mä yritän muistaa sen, että mä en vastusta tota ihmistä, vaan mä vastustan sitä asiaa, minkä se sanoo. Ja heti jos mä sorrun vastustamaan sitä ihmistä ja taistelemaan sitä ihmistä vastaan, niin mä sorrun taistelemaan Jumalaa itseä vastaan. Koska Jumala on luonut meistä jokaisen ja Jumalalla on meille jokaiselle oma paikka tässä maailmankaikkeudessa. Ja jos mä taistelen toista ihmistä vastaan, niin silloin mä riistän häneltä sen paikan, jonka Jumala on hänelle antanut. Ihmisen tulisi aina olla enemmänkin semmoinen asia, minkä voi voittaa omalle puolelleen. Ja mä en tarkoita nyt oman aatteensa puolelle, vaan omalle puolelleen syvemmässä mielessä. Omalle puolelleen siinä mielessä, että me ollaan molemmat ihmisiä. Koska me ei koskaan päästä siihen, että me oltaisiin kaikista asioista samaa mieltä. Mielipiteet tulee aina vaihtelemaan. Myös saman viiteryhmän sisällä, mutta me voidaan päästä siihen, että me hyväksytään itsemme täysin ihmisinä. Ja se on paljon suurempi asia kuin se, että on samaa mieltä, mun mielestä. Ylipäänsä mä huomaan, miten vaikea on päästä irti mielipidekeskeisyydestä ajattelussa. Mä saatan ottaa kantaa johonkin asiaan ja sitten joku toinen ottaa kiivaasti vastaan kantaa. Sitten jossain toisessa keskustelussa mä huomaan ottavani kannan, joka onkin ihan vastakkainen. Sitten mä ahdistun siitä, että nyt mä oon antanut itsestäni ristiriitaisen kuvan ja nolannut itseni ja mä en ole miettinyt tätä asiaa ehkä loppuun asti. Ja sitten mä sanon kuitenkin itselleni, että ei nämä mielipiteet ole se tärkein asia. Tämä on vaan sun tämmöistä sisäistä pohdiskelua. Ihmisen kuuluukin käydä sisäistä dialogia. Et se mikä siinä on ehkä väärin, mistä mä yritän tehdä parannusta, on se, että mä käytän hyväksi muita ihmisiä ikään kuin sen sisäisen dialogini välikappaleena. Et jos niissä keskusteluissa tärkeää mulle ei ole se, että mä autan niitä muita ihmisiä sen keskustelun kautta, vaan se, että mulla tulee itsellä järjestys pään sisälle, kun mä saan niin kuin vaahdota jostain asioista, niin silloin mä oon itsekäs. Et hyvä keskustelu pyrkii aina siihen, että molemmat osapuolet ymmärtää toisiaan, vaikka ei olisikaan samaa mieltä, ja kunnioittaa toisiaan. Ja kun mä nyt katselen tätä maailmaa, niin mun mielestä tää on mennyt yhä kauemmas siitä. En tarkoita nyt pelkästään USA-vaaleja, tarkoitan ylipäänsä polarisaatioa maailmassa eri uskontojen ja maiden ja ideologioiden välillä. Kunnioittavaa keskustelua juurikaan enää käydä. Että semmoinen epäluulon ilmapiiri on mun mielestä tosi surullista ja vaarallista. Ja ajatus siitä, että meiltä pimitetään jotakin. Tämä on mun mielestä kaikkein vaarallisin. Nyt on uutisissa puhuttu tästä QAnonista, joka on tämmöinen verkosto, joka tuolla USAssa vaikuttaa. Ja se on yksi tämän ilmentymä. Siis erilaisia salaliittoteorioita ikään kuin niputetaan yhteen ja sitä kautta ihmiset niin kuin lietsoo tätä epäluuloa ilmapiiriä, että on olemassa tämmöinen eliitti, joka ajaa vain omaa asiaansa. Ja tekee kaikkia häijyä ihmisiltä pimennossa ja sitten meidän pitäisi taistella sitä vastaan. Mä koin voimakasta tarvetta puhdistaa eliitin mainetta. Eliittihän on kautta maailman halveksittu, mutta nykyään se on saanut ihan uusia mittasuhteita. Mun mielestä eliittiä tarvitaan. Haluan tässä yhteydessä viitata Jordan Petersoniin. Hän jossain videossaan
puhuu Karl Marxista, joka siis ajatteli, että valta on keskittynyt 2% ihmisistä sen takia, että kapitalistinen järjestelmä on mätä. Ja hänen ratkaisunsa oli sitten kommunismi. Jordan Peterson sanoi, että totta toinen puoli, että valta on keskittynyt 2%, mutta se ei johdu kapitalismista, vaan se on ikään kuin luonnonlaki. Oli järjestelmä mikä tahansa, niin valta keskittyy väistämättä 2% ihmisistä. Aina muodostuu eliitti. Mutta tämän 2% sisällä voi olla hyvinkin nopea vaihtuvuus siitä, ketkä siihen kuuluu. Mutta sitä eliittiä siis tarvitaan. Mikään yhteiskunta ei toimi ilman eliittiä. Ja sen takia meidän ei tulisi olla kovin innokkaita halveksimaan eliittiä ja kylvämään epäluuloa eliittiä kohtaan, koska me ollaan riippuvaisia siitä, että on olemassa eliitti. Ja mitä suurempi on luottamus eliittiä kohtaan kansan syvissä riveissä, niin sitä terveempi on yhteiskunta. Ja meillä on Suomessa siitä paljon hyviä kokemuksia. Ja se on semmoinen perintö, jota kannattaa vaalia mun mielestä. Mä sanoin tuossa yhdessä toisessa videossa, jonka julkaisin Facebookin puolella, että täällä YouTubessa käydyissä keskusteluissa mä koen ikään kuin olevani osa globaalia kulttuurieliittiä, toisin kuin noissa Facebookin revivissä keskusteluissa. Se on ehkä aika suurellisesti sanottu, ja joku saattaa ajatella, että se on kukkoilevaa katsoa kuuluvansa eliittiin. Ja mä en kuitenkaan millään tavalla ajattele, että se olisi mulle mikään tavoite kuulua mihinkään eliittiin tai meriitti. Mä vaan koen, että mä oon oppinut ymmärtämään tätä maailmaa niin monelta kantilta, että mä huomaan pettymyksekseni, että monet ei ymmärrä. Monet ei katso maailmaa niin monelta kantilta. Ja tavallaan tämä ymmärrys tuo semmoisen vastuuntunnon siitä, että mun pitää käyttää tätä ymmärrystä yhteiseksi hyväksi. Ja tätä mä tarkoitan kuulumisella kulttuurieliittiin. Et mulla on keskimääräistä suurempi vastuu, koska mulla on keskimääräistä suurempi ymmärrys siitä, miten tämä maailma toimii, miten uskonto toimii, miten politiikka toimii. Ja se on semmoinen, mitä mä en olisi halunnut itselleni. Mä en ole tavoitellut tämmöistä asemaa. Ja joku voi sanoa, että mä oon nyt ehkä tekopyhä hurskostelija, kun mä sanon näin. Sanokoon Jumala mun todistajina, että niin ei ole. Mä tarkoitan sitä, kun mä sanon, että mä oon tahattomasti ajautunut tämmöiseen asemaan. Ja mielellään olisin tavallinen pulliainen ja ymmärtäisin vähemmän asioista, jolloin mulla olisi vähemmän vastuuta. Mutta tiedon puu, jota tämä oksa symboloikoon, tiedon puuhan on semmoinen, jota ei voi niin kuin, jos siitä on kerran syönyt, niin sitä hedelmää ei saa takaisin sinne puuhun. Ja jos olet kerran oppinut jonkun asian, niin et sä saa sitä opittua pois. Ja sillä tavalla väistää vastuuta siitä opista, jonka sä oot saanut. Tätä kannattaa myös miettiä, jos sä teet niin kuin mä oon tehnyt, että on rukoillut viisautta. Viisauden rukoileminen on kaksiteräinen miekka. Kuningas Salomollekin kävi niin, että hän sai sitä viisautta, mutta se teki hänestä jokseenkin melankolisen ihmisen. Ja jos lukee Raamatun sananlaskuja esimerkiksi, tai Saarnaajan kirjaa, niin siellä on hyvin tämmöinen melankolinen pohja. Se on surullisuus siitä, että näkee liian selvästi, miten väistämättä tässä maailmassa tietyt virheet toistuu. Eikä niille voi tehdä mitään. Ei mitään uutta auringon alla. Tämä on mun kokemukseni myös. Ja kuitenkin mä uskon, että jotain voidaan tehdä. Ja jokaisella on oma paikkansa tässä maailmassa. Tehdä sitä juuri tämän sukupolven ihmisille paremmaksi paikaksi elää. Ja mitkä ne kunkin asiat omassa elämässä on, mitä voi tehdä, niin se meidän täytyy jokaisen keksiä itse. Näin yleviin ajatuksiin pääsin, kun tulin tarpeeksi korkealle mäelle. Kiitos, että jaksoit kuunnella, ja jos tämä herätti ajatuksia, niin laita kommenttia ja tilaa kanavaa ja
kerro kavereille ja siunausta ja kaikkea hyvää.